Hyvää huomenta. Pörssissä jatketaan uusien huippujen valloittamista. Riskejä ei ole, velat ovat muuttuneet saataviksi, eikä tuloskasvua pysäytä mikään. Tuntuu olevan päivän mantra, ei siis oma ajatteluani. Koko maailman pörssiindeksi on tuottanut viimeisen 5 vuoden aikana noin 13% vuodessa ja viimeisen 10 vuoden aikana noin 11% vuodessa. Pitkässä juoksussa tuotot ovat olleet siis kohtuullisia, ei euforisia, vaikka viimeisen 1,5 vuoden rallihan on ollut kieltämättä päätä huumaava. Yhdysvalloista tuli perjantaina työllisyysuutisia, jotka aiheuttivat sijoittajissa pään vaivaa. Fedin odotettu himmaaminen ei ainakaan saanut uusia argumentteja tästä datasta. Uusia työpaikkoja suuntui huomattavasti odotettua vähemmän, mutta palkat kasvavat vauhdilla. Syyksi on arvioitu vielä elokuussa korkealla olleita työttömyyskorvauksia sekä Delta-variantin tuoma häiriö taloudessa. Palkkojen nousuun oli osasyynä työmarkkinahäiriöt. Silti pula työvoimasta nostaa palkkapaineita. Lisää aiheesta löytyy Marianne eilistä makrosta, kiinnostuen laitan linkin alle. Tämä tilasto nyt ristiriitaisia ajatuksia mahdollista stagflaatiosta, eli junnaako talous paikallaan, mutta silti inflaatio saa vain lisää aineksia kiihtyä. Tämä stagflaation-narratiivi tiivistyy hyvin tähän käppyrään, missä on rinnastettu syksyn lailla kellastuva talousyllätysindeksi sekä vastaavasti paisuva inflaatioyllätysindeksi. Nollakorkojen karu arki näkyy sijoittajille hyvin uutisotsikoissa. Tämän tästä saa lukea, miten velkakirjasijoittajat ovat kääntäneet taas uuden kiven, jonka alla hääriville muurahaisille on keksitty luoda velkakirjoja. Tuottoja hakiessa ollaan valmiita kurottamaan epämukavuusalueelle, lainaamaan riskisille yhtiöille huonoillakin ehdoilla. Tämä on sinänsä ok niin kauan kuin taloudessa menee hyvin ja korkotaso ei nouse, mutta taloudessahan ei mene aina hyvin. Velkakirjasijoittajat tuntuvat olevan tavoiltaan kuin pikkulapsia, jotka työntävät sormensa kuumalle hellalle 5 minuutin välein kokeillakseen, onko se jo liian kuuma. Osakesijoittajan kannattaa tiedostaa, että korkojen nousu tai makroräsähdys taloudessa voi laukausta pahan tuollaista velkakirjoista. Kun käteistä on pakko saada hinnalla millä hyvänsä, on osakkeet yksi otollinen myyntikohde. Näin kävi viimeksi keväällä 2020 tai vaikka finanssikriisissä vuonna 2008, kun velkaiset toimijat dumppasivat lappua surutta laitaa repiäkseen käteistä likvidiltä osakemarkkinalta. Nämä ovat tietysti hyviä ostopaikkoja pitkäjänteiselle osakesijoittajalle, jolla on käteistä, mutta äkilliset romahdukset testaavat sijoittajien hermoja. Puhutaan tällä videolla, miten lentoalalle tärkeä business-matkustaminen ei näytä palaavan ihan entiselleen koronakriisin jälkeen. Tällä on merkitystä muun muassa niille 10 000 suomalaissijoittajille, jotka ovat istahtaneet muun muassa Finnairin ja Norwegianin siiville osakkeen omistamisen muodossa. Sitten kurkataan Kiinaan, missä näyttää muhivan oikea velkapommi vaihteeksi ylivelkaantuneiden kiinteistösijoitusyhtiöiden muodossa, kärkenä Evergrande. Olisiko tässä polttoainetta peräti uudelle finanssikriisille? Sitten tärkeää tiedotusluontoista asiaa ensi torstaina on Ponssa Roast noin kello 10.15 alkaen aamulla, joten tämän viikon toinen vartti ilmestyy poikkeuksellisesti perjantai-aamuna. Kiitos tässä vaiheessa videon katsomisesta. Muista laittaa peukkua ylös ja kommentoida, jos opit videosta jotain uutta ja viihdyit. Lentoyhtiöiden hunea kippo eli business-matkustaminen näyttää saavan pysyvän kolhun koronapandemiasta ja uusista teknologiaratkaisuista kuten Zoom. Ja näin arvioivat konsulttitalot ja pankit, joiden pohdintoja Bloombergilla oli koostettu näppärästi yhteen artikkeliin. 10 000 suomalaissijoittajat ovat koronakriisin jälkeen ostaneet esimerkiksi Finnairin tai Norwegianin osakkeita. En ole varma, ovatko he kuulleet näitä huonoja uutisia. Jos huomioi velat, ei Finnair ole koskaan ollut näin arvokas yhtiö pörssihistoriansa aikana, mitä se tänä päivänä on, vaikka pelkän osakekurssin tuijottelu voi ruokkia voimakkaan diluution takia muita ajatuksia, kuten sellaisia, että osake olisi peräti halpa. Koronakriisin taloudelliset vaikutukset jakautuvat pörssiyhtiöiden kesken harvinaisen epätasaisesti. Koska koko talous ei massiivisen elvytyksen takia romahtanut, jäätiin käytännössä nallekarkit uudelleen yhtiöiden välillä. Yksinkertaistaen ne rahat, mitkä meni ennen matkusteluun, laitettiin haisemaan elektroniikkaa. Teknologiayhtiöt ovat hyötyneet valtavasti ja vastaavasti esimerkiksi matkustamisesta elävät lentoyhtiöt ovat kärsineet. Tällä hetkellä eri kyselyiden ja tutkimusten perusteella näyttää siltä, että vanhaan ei ole ihan heti palaamista. Useat yhtiöt hakevat pysyviä säästöjä leikkaamalla matkustamista. Miksi kiikuttaa toimareita ja muutakin väkeä ympäri maailmaa, jos palaverit hoituu Zoomillakin? 45% business-matkustamisesta liittyy myymiseen, mutta loput sisäisiin koulutukseen tai asiakastukeen. Siten siitä voi leikata ilman, että edes tarvitsee asiakastapaamisesta ottaa pois. Maailman isommat lentoyhtiöt kärsivät yli 100 miljardin tappiot viime vuonna ja tänä vuonna tappioiden odotetaan olevan noin $50 miljardia. Lentoala ei ole 100 vuoden historiansa aikana pystynyt luomaan omistaja-arvoa raaan kilpailun vuoksi. Asiakkaat ovat olleet voittajia, kuten markkinataloudessa toki idea onkin.
Vasta ihan viime vuosina ennen pandemia alkoi näyttää valoisammalta, mutta pandemia heittää pitkän varjon alan taloudellisen kannattavuuden päälle jatkossakin, jos näihin tutkimuksiin on uskominen. Onko meillä käsillä uuden finanssikriisin ainekset? Kiinasta on kantautunut huolestuttavia uutisia pitkin vuotta, miten massiivisen kokoiset ja supervelkaiset kiinteistökehitysyhtiöt saattavat kaatua lainojensa painon alla. Myrskyn keskiössä on maailman velkaisin kiinteistökonglomeraatti nimeltä Evergrande Group, jonka osake on romahtanut 75% tänä vuonna. Sen eniten omistettu velkakirja treidaa noin 25 sentin hinnoin per dollari, eli suomen kieleksi sanottuna sijoittajat eivät usko juuri yhtiön kykenevän velkoja maksamaan. Kokonaisuutena Evergrandella on yli 300 miljardin dollarin edestä vastuita. Se on enemmän kuin koko Suomen vuotuinen bruttokansantuote. Analyysitalo Moody's laski viime viikolla näkymiä koko sektorin osalta negatiiviseksi, kun kiinteistöyhtiöt kamppailevat laskevan myynnin, kuihtuvan likviditeetin ja ohenevien kassavirtojen ristitulessa. Kierteestä tulee nopeasti negatiivinen, kun rakennusprojektit jäävät rahan loppumisen takia kesken. Ja juuri näitä projektejahan taas näiden kiinteistökehitysyhtiöiden pitäisi saada valmiiksi, jotta ne saisivat lisää tuloja, kun ne myy niitä kiinteistöjä. Kerrotaan nopeasti, mitä tässä on taustalla. Näin saadaan kontekstia tälle muhivalle velkasopalle. Kuten kaikki varmasti tietää, Kiinan talous on kasvanut historiallista maailmanennätysvauhtia viimeiset 30 vuotta. Maa on nopeasti harpannut maolaista takapajulasta maailman toiseksi suurimmaksi taloudeksi hyvin kehittyneen teknologia- ja palvelusektorein. Kiinan talouskasvu on perustunut investointivetoisiin kasvuun, jossa talouden resurssit suunnataan uusiin moottoriteihin, rakentamiseen, lentokenttiin ja infraan. Kotitaloudet säästää paljon ja nuo säästöt kanavoidaan pankkisysteemin läpi investointeihin yritysten ja julkisten toimijoiden käsiin. Kun maa on taloudellisesti kehittymätön, nostaa tällaiset projektit vinhasti bruttokansantuotetta ja ne luovat edellytykset talouden nopealle kehittymiselle. Velka ei haittaa, koska velanmaksukapasiteettihan on kasvanut nopeammin talouden kasvaessa. Kuitenkin finanssikriisin jälkeen maan talous on kohdannut alati suurempia haasteita. Kiina aloitti silloin massiivisen velkaelvytyksen torpatakseen muun maailman talouden hyytymisen vaikutukset omaan talouteensa. Jossain vaiheessa talouden kehityskaarta talouden pitäisi siirtyä investointivetoista mallista kulutusvetoiseen malliin, kuten vaikkapa meillä länsimaissa. Markkinoille pitäisi antaa enemmän päätäntävaltaa, kun taloudesta tulee liian monimutkainen, jotta sitä voisi hallita komentotalouden keinoin. Siis jos haluaa välttää NS middle income ansan, joka on tyypillinen kuoppa, mihin monet kehittyvät taloudet putoavat. Mutta monille kehittyville talouksille tämä siirtyminen on vaikeaa, koska se tarkoittaa instituutioiden täysmylläistä ja nykyisen investointibuumista hyötyvän talouseliitin etujen karsimista uuden kuluttajakatraan tieltä. Kotimaisen kulutuksen pitäisi nousta talouskasvun moottoriksi investointiboomin sijaan. Kannattamattomat investoinnit pitäisi siivota ja alaskirjatakin vielä, mikä on kivuliasta. Kiina on jatkanut velkavetoisia investointeja, vaikka ne eivät olisi enää niin järkeviä. Nehän paisuttaa mukavasti sitä BKT:tä. Tämä huolimatta siitä, että puheiden tasolla kommunistinen puolue on yrittänyt tasapainottaa maan kasvua jo vuosikymmenen ajan. Ja samalla maa on velkaantunut korviaan myöten. Kiinan kokonaisvelkasuhde on nykyään yhtä korkea kuin paljon parjatuilla Yhdysvalloilla tai euroalueella, ja maan talous on silti vielä huomattavasti kehittymätön. Erityisesti kiinteistökupla pelottaa, ja siksi juuri supervelkaisia kiinteistökehitysyhtiöitä on alettu sorsimaan, ja niiden velkaisuudelle on pistetty rajoituksia. Jotkut kommentaattorit vertaavat Kiinaa jopa 80-luvun Japaniin, jonka superkiinteistö- ja osakekuplasta olen puhunut aiemmalla videolla, laitan linkin alle. Kiinan kommunistinen puolue on käsittääkseni hyvin tietoinen Japanin tien kulkemisen riskeistä, ja tuo suunta halutaan välttää kaikin keinoin. Siksi maan taloutta yritetään reformoida ja on hyödyllistä nähdä nämä kaikki toimet siitä vinkkelistä. Aiemmin viranomaiset ovat ottaneet riskin NS moral hazardista ja hyysänneet velkaisia kioskeja. Tällä kertaa viranomaiset ovat tyytyneet toistaiseksi pelkkään verbaaliseen Evergranden tuhmuuden torrumiseen ja markkinalla ihmetellään, aikooko viranomaiset tehdä ollenkaan interventiota pelastaakseen Evergranden. Tämä voi olla harkittu näpäytys velkaantuneiden yhtiöiden näpeille, mutta samalla pelko kasvaa kriisin leviämistä koko Kiinan 12 biljoonan dollarin velkakirjamarkkinalle. Kriisin eskaloituminen voisi laskea merkittävästi ylikuumentuneen asuntomarkkinan hintoa, mikä taas iskisi kotitalouksiin. Kiinassa omistusasumisen aste on jopa 90%, joten laskevat hinnathan iskisi käytännössä kaikkien varallisuuteen. Se ei taas auttaisi kyllä yhtään ambitiota saada kotimainen kulutus kasvamaan. Kuitenkin jos mietitään Kiinan talouskasvumallia, niin Evergrande ja muiden velkatötteröiden tapaus linkittyy kysymykseen, onko maa valmis muuttumaan radikaalisti. Toistaiseksi ei näytä siltä. Tällaisella velalla läträävillä firmoilla on edelleen paikkaansa Kiinassa.
Sen lisäksi maata hallitseva kommunistinen puolue preferoi vakautta yli kaiken. Kiinan finanssijärjestelmä on käsittääkseni edelleen suht suljettu, joten käytännössä viranomaiset halutessaan voivat järjestellä nallekarkit uudelleen rautaisella kouralla. Esimerkkinä tästä vain pari viikkoa sitten valtio pelasti konkurssin partailla huojuvan roskapankki Huorongin. Tätä riskikriisin eskaloitumista tuntuu etäiseltä, mutta mistäpä näitä tietää, kun ei voi nähdä, mitä kommunistisen puolueen johtohenkilöiden aivoissa tapahtuu. Sijoittajan kannattaa ainakin tiedostaa nämä Kiinan talouden suuret haasteet ja miten ne pintautuvat uutisotsikoihin ylivelkaantuneiden yhtiöiden muodossa tämän tästä. Inderes.fistä löytyy tänään muun muassa makroa, katsaus IT-palvelusektorin kasvuun sekä kommentti Venäjän autokaupasta liittyen tietysti Nokian renkaisiin. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.